Semmoinen tosi salainen merkitys myös siellä sanotuksen taustalla, että jos oikein tarkkaa kuuntelee sitä, niitä sanoja ja miettii monta kertaa, niin ehkä sen löytää. Noniin, vamos. No moi moi. Morjesta vaan kaikille taas. Biisin nimi Fine. By Erottajan Kulma, feat. Liikuttaja ja Tiko. Albumi Levottomat juhlat. Se kertoo itsevarmasta naisesta, joka tykkää pitää hauskaa, ja kun se menee ulos, niin se tietää omaa arvonsa. Ja sitten samalla vähän semmoinen näkökulma myös äijille, että ehkä ihan kaikki mitä me tehdään baarissa ei ole niin kovin fresh. Ne oli Liikuttaja ja Tiko, Braikku ja Felppu, meidän lapsuuden kavereita Kantsusta. Niiden kanssa ollaan pyöritty kulmilla ja... Mut mites ne sit päätykään? No, Siis ehkä tää tarvii vähän pidemmän pohjustuksen, mutta... No siis, joo, anna mennä. Tosiaan Felpun kanssa ihan lapsena ollaan aina koitettu olla musikaalisia ja muistan, meillä oli ihan joku oma pieni rumpusetti ja kitara, millä me mentiin jonnekin kadulle soittaa ja kerää jotain rahaa silleen. Me ollaan aina tykätty musisoida ja... Paljon rahaa tullut. No kyllä sit joku 2 tuli silloin. Pääsi ostaa vähän mehujäitä. Kyllä se riitti silloin. Riitti, ehdottomasti. Ja sit Felppu on ollut tosi vahvasti mukana tässä niinku Erottajan Kulmassa ihan alusta alkaen, että ihan originaal Kulman poikia, niin Felppu on aina ollut silleen, niinku, että hei, et pitäisikö laittaa joku studio pystyy jonnekin, että esimerkiksi nautintoa ja ei jäädä, syntyi just silleen siitä, että Felppu oli, että hei, käydään hakemaan studiokamat ja laitetaan ne pystyyn. Niin Felppu on ollut vähän semmonen eräänlainen moottori tässä meidänkin musahommassa. No. Ja Tärkeä osa sitä. koheesiota. Kyllä. Niin sit me oltiin vaan yhtenä päivänä, että mentiin vaan sit Topin kotistudiolle ja kun Felppu oli käymässä stadissa, että niin mennään tekemään musaa. Ja ei sitäkään ollut tarkoitus koskaan julkaista minnekään, mitä siitä syntyi, mutta siitä syntyi hyvä demo. Liikuttaja eli Braikku tuli sit jossain välissä kanssa sinne. Joo, Braikku vaan käveli ovesta sisään ja sanoi vaan, että laittakaa mikki päälle ja kuulokkeet korville. Ja sit se sanoi varmaan yhden sanan ja rupesi nauraa. Klassinen. Ja sit taas, joo ei uudestaan. Joo, ja 3 tuntia myöhemmin meillä oli demo kasassa, minkä Nossi oli silleen, että joo, tää on muuten hyvä demo, tää tulee levylle. Et Felppu ja Braikku ehdottomasti levylle mukaan, me oltiin vaan silleen, että cool idea, toteutetaan. Ja niin se sitten lopulta syntyi, se demo, ja jatkojalostettiin sit Okon kanssa. Siitä syntyi sit se biisi, mikä se on nyt tänä päivänä. No, tää oli meidän vähiten kuunneltu biisi meidän julkaistulta levyltä. Niin me oltiin silleen, että me halutaan nyt tehdä siitä biisistä tämmönen video, että jos te menisitte vaikka kuuntelemaan se biisi uudestaan. Ja me halutaan, että niinku sille olisi enemmän toistoja. Se on tosi hyvä biisi, me tykätään siitä tosi paljon. Siellä on semmoinen tosi salainen merkitys myös siellä sanotuksen taustalla, että jos oikein tarkkaa kuuntelee sitä, niitä sanoja ja miettii monta kertaa, niin ehkä sen löytää. Kommentoi alas, jos keksit mikä se on. Mekään ei vielä tiedetä sitä, mutta... Kiitos.